Lämpimästi tervetuloa Oodin tanssi-iltaan. Meillä on täällä harvinaisesti samalla estraadilla, todella harvinainen kaksikko, varsinaiset timanttiset tanssi-ikonit. Olen kutsunut heitä joskus tanssikoneiksikin vahingossa, se ei ole jäänyt poissa, mutta he rakastuivat tähänkin termiin. Mutta todella timanttiset taiteilijat, Jorma Uotinen ja Tero Saarinen, lämpimästi tervetuloa. Hyvää iltapäivää kaikille, kiitoksia äänelle. Kiitos. Pitkään teidän faninne ja teidän taiteenne ystävät ovat odottaneet, että teistä tulisi kirjat. Mehän tiedämme sen. Ja viime vuonna, aika lailla tasan vuosi sitten, melkein samaan aikaan, kuukausi taisi olla eroa näiden kirjojen julkistamishetkellä, ilmestyi Sauli Miettisen kirjoittama elämäkerta Jorma Uotinen ja tämän allekirjoittaneen luotsaajanne Hannele Jyrkän siis kirjoittama etsijä Tero Saarisen tie nykytanssin huipulle. Hieno dialogi näissä kirjoissakin käydään teidän työnne välillä, mikä on upeaa. Mutta näitä kirjoja on odotettu ja sattumoisin tiedän, että teiltä on myös pyydetty kirjoja, että te ryhtyisitte tähän kirjaprosessiin jo hartaudella ja pitkään. Oliko nyt ikään kuin sopiva hetki tarttua tähän vai kuinka tulitte sukeltaneeksi tähän kirjantekoprosessiin, tai pitääkö sanoa suostuneeksi? Tero, ole hyvä, aloita. Tero, aloita. No, useampi kustantaja niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana lähestyi ajatuksella, että saisiko tämmöisen elämäkerran. Mä suhtauduin aika nihkeästi siihen ja mä en kokenut olevani missään niin kuin muisteluvaiheessa elämässäni. Ja sitten lopulta Otava sai houkutelluksi minut sinne toimitaloon saakka. Ja sitten he toivovat aluksi, että jos että olisin itse kirjoittanut, sit mä oon niin laiska, että mä en lähtenyt niinku kirjoittamaan sitä itse, ja se tuntui musta jotenkin vaikealtakin. Ja sitten onneksi mä tunsin Sauli Miettisen, joka lähti tähän sitten ja teki reippaasti yli 2 vuotta niinku työtä sen materiaalin keruussa, ja me tapasimme aika paljon nyt. Että se oli sitten vaan jotenkin semmoinen, että no tehdään se nyt sitten pois. Iloitsemme siitä. Entäs Tero? No, meillä oikeastaan sattui sitten ryhmätään tämä 25 vuotta, eli Tero Saarinen Company. Ja sitten oikeastaan tämä henkilö tässä vasemmalla oli aktiivinen ja ehdotti sitä, että, tai oliko se niin, että sä heräsit jonakin aamuna ja susta tuntui siltä, että nyt pitää tehdä ryhmästä ja Terosta kirja. Ja sitten tavallaan tuntui siltä, että tanssista ei mitenkään liikaa puhuta ja jotenkin se taiteellinen prosessi on myös sellainen asia, josta ei paljon puhuta eikä sitä avata. Eli tuntui tärkeältä, että jos on joku kirjoittaja, kenen kanssa voisi tavallaan harrastaa sitä dialogia ja päästää sinne studioon, siihen luovaan prosessiin, joka on kuitenkin aika herkkä ja no, monitasoinen, niin tuntuu, että Hannele on se hahmohenkilö, persoona, joka on niin syvästi kastettu tanssissa ja tanssin ymmärryksessä ja tanssin kirjoittamisessa ja tanssin sanallistamisessa, niin se tuntui tavallaan jotenkin, että monta asiaa kätteli sillä hetkellä, mutta ihan sama oli sellainen olo, että ei halua mitään sellaista muistelukirjaa, vaan ehkä just siitä ryhmän toiminnasta ja ryhmän saavutuksista ja sitten yleensä tanssista. Minkälaista se oli teille taiteilijana? Kuitenkin on kyse sekä omasta taiteestanne, koko sitä urastanne, kaikesta upeudesta, mitä olette tehneet, mutta myös omasta elämästänne. Siinähän tietenkin kirjantekijä joutui tulemaan aika iholle. Ja minkälaista oli avata sitä? Ennen kuin menen siihen, niin mä alan heti kehua teidän yhteistä luomusta, koska tuossa mun mielestäni on äärimmäisen kiinnostava just toi tulokulma tuohon niin kuin taiteen sisälle ja henkilöön ja tekijään, koska seurataan prosessi alusta loppuun. Niin se on niin kuin, että mun kirjassani on tavallaan, siis siinä on paljon perinteisempi, niin kuin perinteisempi lähtökohta, että Jorma Uotinen syntyi Porissa ja kuolisitko. No ei nyt, mutta kuitenkin, että mennään sillä tavalla niin kuin eteenpäin, että toki siellä nyt käydään niin kuin niitä joitakin prosessejakin läpi, mutta ettei niin kuin, mä tykästyin kovasti tähän lähestymistapaan, joka teillä oli tässä näin. Kaunis, kiitos. Mutta mitä sä kysyit? Eli minkälainen prosessi se oli sukeltaa
ikään kuin antautua mukaan siihen, no, avata se koko elämä? No onneksi mulla sattui olemaan aika paljon niin kuin, siis materiaalia, arkistomateriaalia, semmoista, niin kuin, mitä, mitkä, minkä mä sitten vaan niin kuin, pahvilaatikoista Saulille työnsin. Ja mä ajattelin, että apua, nyt hän joutuu kaiken tämän käymään läpi. Ne tuli takaisin sitten hirveän hienoissa kansioissa kyllä niin kuin järjestäytyneesti. Että et kiitos hänelle niin kuin sit siitä työstä. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä meillä tuli välillä siis semmoisia niin kuin törmäystilanteitakin, että kuinka lähelle voi niin kuin, ja sitten jotain asioita, mitä mä en halua niin kuin julkisesti puhuttavaksi tai jotain semmoista, niin niistä saattaa syntyä joskus semmoisia, mutta kuitenkin pääsemme sitten jonkinlaiseen lopputulokseen. Että, ja, mutta mä näen, että välttämättä ei ole niin kuin helppo lukea sitten tota, niin omaa elämäänsä tuosta noin. Niin. Niin, oletko pystynyt jo lukemaan kirjan näin? No, kyllä mun se pakko siis silloin ennen julkaisua tietenkin oli niin kuin jotenkin kaalata läpi. Mutta joo. No, se on, se on niin kuin liian tuttuakin tavallaan. Mm. Mm. Niin, siinä ei tietenkään niin saa sitä ulkopuolisen perspektiiviä. Sen takia hyvä, että on ulkopuolinen tekijä. Äänikirjaa en pystynyt kuuntelemaan kuin ihan siis ehkä 10 minuuttia. No, huippu kiinnostava, ihana kirja. Että voin kertoa tämän sinulle, jos et sitä pysty itse lukemaan. Entäs Tero, tästä avoimuudesta ja ikään kuin kaiken asettamisesta, tai minkä kaiken asettamisesta siihen kirjantekoprosessiin? No siis tavallaan se, että joku sanottaa omaa tekemistä, joka perustuu sanattomuuteen, selittämättömyyteen ja niiden tavallaan asioiden, tuntemusten ja frekvenssien ja herkkyyden tasojen niin kuin saavuttamiseksi, jota ei välttämättä tarvitse sanallisesti tai siis sanallistaa tai verbalisoida, niin se on aina se ensimmäinen kynnys, että mikä se on sitten se, miltä se niin kuin ikään kuin maistuu tai kuulostaa, kun alkaa ikään kuin sitä omaa taiteellista prosessiaan käymään läpi ja sitä sitten toinen ihminen sanallistaa. Että toisaalta sitten se, että joutuu tekemään sen niin kuin luovan prosessin seassa ja siinä samaan aikaan sitä sanallistamista tai kiitoksena siitä, että ne kysymykset, jotka liittyy kirjaan ja tähän tavalla sanallistamiseen, niin ne oli tarpeeksi mun mielestäni monitasoisia. Ja sitten Hannelen tapa olla siellä, myös siellä luovassa tilanteessa, niin siitä tuli niin luonnollinen osa ikään kuin sitä tekemisprosessia. Eli jossakin mielessä mulla on sellainen olo, että sä olit niin kuin yksi osa tekijöitä, joka liittyy tavallaan siihen teokseen. Ja se, että sitten tavallaan harjoitusten jälkeen oli keskusteluhetki ja ikään kuin avattiin niitä tavoitteita, sen päivän tavoitteita ja saavutuksia tai epäonnistumisia. Ja se, että sitten joutui ikään kuin verbalisoimaan, niin jollakin kummallisella tavalla kirkasti jotakin asioita tai antoi ehkä jonkunnäköistä polkua, ohjenuottaa tai nuoraa ikään kuin seuraavalle päivälle. Että mun mielestä jossakin vaiheessa ikään kuin sitten kääntyi ihan niin kuin hauskaan positiiviseen suuntaan. Ja se just, että tavallaan tämän kirjan ikään kuin se yksi ihana mun mielestäni tavoite oli avata sitä prosessia, niin jotenkin sitten se meidän välinen keskustelu auttoi avaamaan sitä keskustelua, että näin, että joo. Mutta siis ainahan se on hankalaa sellainen oman historian kaiveleminen ja just se ikään kuin, että mitä haluaa nostaa esiin ja mikä ikään kuin lisäsi jotain informaatiota, eikä tavallaan toista samoja asioita ja näin, että se karsimisen ja eliminoimisen määrä on sitten aika suuri sit siinä vaiheessa, kun pitää tehdä sitä lopullista edittiä. Joo, mutta ne keskustelut on nimenomaan parasta antia. Ehkä kun siinä on se luova prosessi siinä samassa, niin siihen tulee semmoinen tietty lisätaso. Että täytyy myöntää, että myös näin tanssitoimittajana oli kerran pakko käydä siellä harjoituksissa heilumassa seassa, mutta suljin silmäni kyllä jossain vaiheessa ja tein ikään kuin sisäänpäin, mutta sekin kokemus tarvittiin, että pääsee jotenkin tarpeeksi syvälle siihen uittumaan siihen prosessiin. No tosiaan, niin kuin puhetta oli, niin kirjat käyvät ihanaa dialogia ja teidän tienne risteävät myös monessa kohtaa. Olette tosiaan molemmat huipputunnetut suomalaiset taiteilijat maailmalla missä tahansa, yli 40 maassa tanssiteoksia. Laskin tuossa aamulla Jormalla tosiaan 100 teosta, tasan 100 teosta, kaikki teokset mukaan lukien. Terolla reippaasti yli 50-60 välillä ja monet isoja kansainvälisiä tuotantoja, yhteistyötä isojen ryhmien kanssa. Ihan valtava määrä tehtynä. Mutta
Teitä yhdistää myös semmoinen palava into, että jo hyvin varhain omistitte kaiken aikana tanssille. Mistä se ensimmäinen itu tuli ikään kuin tanssiin tai siihen, että voitte ilmaista itseänne parhaiten liikkeelle? Meitähän yhdistää myös se, että me ollaan Porista molemmat. Se on se ensimmäinen. Mutta mistä se kipinä tuli tavallaan? No, minulla lähti ihan siis lapsuudessa, että mulla on ollut niin voimakas esiintymisen halu. Että jo 5-vuotiaana mä halusin esiintyä ja sitten mä pääsin teatteriin 10-vuotiaana avustajaksi. Että sieltä lähtin ja sitten tanssi tuli siinä teiniässä sitten siihen väistämättä mukaan, kun ohjelmistossa oli musikaaleoperetteja, jossa oli pieniä tanssikohtauksia, niin sit sitä kautta. Mutta se esiintymisen halu on ollut se ensimmäinen ja vihoviimeinen, mikä ei ole vieläkään lähtenyt minusta. Se on upeaa. Tietenkin kaikkea muuta on tullut rinnalle, niin. Mutta puhutaan siitä myöhemmin. Tero. Niin siis tavallaan mä olin taas soukattu, uitettu sellaiseen liikkumiseen, eli liikkuminen tuntui jotenkin luonteenomaiselta tavalta olla ja telinevoimistelu, kaikki urheilulajit ja sitten pikkuhiljaa vahingossa löytyi sitten tanssitaide, eli telinevoimistelun kautta ja siellä varsinkin permantosarjat, liikkeet tuntui jotenkin, että niissä on jotain enemmän. Ei ymmärtänyt, mistä se johtui, mutta että liikkeiden, liikesarjojen yhdistäminen ja joku tietty tyylikkyyden niin kuin haku, niin se tuntui aina tietenkin musta hienolta ja sitä kautta löytyi sitten tanssi ja ensimmäinen tanssitunti oli oikeastaan se alkuhumala, josta ei vieläkään ole selvinnyt. Eli tavallaan siellä oli ne palosielu, kun Liisa Nojonen oli siellä Porissa ja tämmöisiä palosieluja tarvitaan, että suomalaisen tanssin pioneereja pääkaupunkiseudun ulkopuolella pitkään vuosikymmeniä toimineita ihmisiä, palosieluja, tulisieluja. Ja se oli se ensimmäinen tunti, jossa yhdistyi jotakin semmoista sanomatonta ja selittämätöntä ja voimakkaampaa ja enemmän ja tuntui, että on enemmän elossa siinä hetkessä ja oikeastaan sen perässä, sen tunten ja elämyksen ja avauksen perässä sitä on kulkenut ja toivoo myös, että pystyy jotain niin kuin välittämään myös eteenpäin seuraaville sukupolville. Mä muistan sinun sanoneen jotenkin tästä ensimmäisestä tanssitunnista tai sitten niin kuin siitä tulosta siihen tanssimaailmaan, että se täyttymys tuli myöskin siitä, kun siinä olikin mukana myös musiikki. Kyllä. Että se ei ollutkaan vaan niin kuin se liike, niin kuin permantovoimistelu ja liike, vaan yhtäkkiä se tuli niin kuin valtavan niin kuin uusi dimensio musiikin kautta. Ja se myöskin niin kuin sitten niin kuin jotenkin sytytti sinut. Kyllä. Siinä oli joku tavallaan se, että se musiikki yhdistyi liikkeeseen, antoi joku mahdollisuuden tunteille. Ikään kuin tunteiden kanavoinnille. Ja se tuntui jotenkin tavallaan se tajunnan räjäyttävältä silloin se ensimmäisen kerran se yhtälö. Ja oikeastaan edelleen se yhtälö ruokkii ja rikastuttaa ja jalostuttaa ja pistää toimimaan. Kuvataide, kuvataiteen tekeminen, sen seuraaminen. Onko siinä yksi lisäsytyke, sillä tanssi on kuitenkin tosi monitaiteista? Että teidänkin teoksissanne niillä visuaalisilla maailmalla on aina ollut todella tärkeä rooli ja on upeita kokonaistaideteoksia juuri sen takia. Äärimmäisen tärkeä just ja siis ne kuvataiteen kautta tulleet elämykset ja sieltä on tullut paljon niin kuin siis motivaatiota niin kuin omiin töihin. Et mä olen suorastaan varastanut joitakin kuvataiteilijoilta. Niin kuin Egon Schiele oli mulle hyvin tärkeä jossain vaiheessa. Mutta ehkä jo sitten semmoista niin kuin lapsuuden kuvataiteen kokemukset oli ensimmäiset, kun Porissa on semmoinen Juseliuksen mausoleumi, jossa on niin kuin Sigrid-tyttö 12-vuotiaana kuollut makasia, niin siellä oli niin upeat Kalen Kallelan freskot. Ja aina kun me käytiin hautausmaalla, kun isäni onkin kuollut, niin mä halusin aina sinne mausoleumiin, että jos se vaan on auki, että mä haluan nähdä ne, niin kuin ne, siinä on ensimmäiseksi sellainen niin kuin elämän puu ja kultaiset omenat, ja sitten tulee ne valtavat freskot, ja sitten mä odotin aina sitä sen oppaan sanoja, kun siinä rakennetaan taloa ja sitten siellä talon toisessa kulmassa on niinku kuolema, niin hän sanoi, katsokaa miten kuolema kairaa jo tuolta taloa tuolta. Niin ne sanat jäisivät kauhean niinku voimakkaasti lapsen muistiin. Et siinä oli jo semmoinen, yhtä aikaa rakennettiin uutta ja samaaikaisesti kuolema tulee jo. Niin, niin,
se, niin kuin, se ristiriita, minkä ne synnytti, ja ne jäi niin kuin vahvasti mun muistiini. Et ne on kyllä, niin kuin, siis kaikki tämmöiset kuvataiteen kokemukset, niin kuin ne on ohjanneet aika paljon omia töitä. Niin, jos saan vielä toisen tämmöisen kertoa, niin Salvador Dalin, jonka töistä en niin hirveän lumoutunut ole, vaikka ne onkin valtavia, mutta retrospektiivisessa näyttelyssä, niin Centre Pompidoussa, oli pienen pieni maalaus hänen vaimostaan Gaalasta, niin ihan tämmöinen niin kuin A4:n kokoinen suurin piirtein. Ja se oli niin kiehtova työ, että mun täytyy niin kuin useita kertoja sen näyttelyn aikana aina palata niin kuin katsomaan juuri tätä. Ja silloin mulle syntyi semmoinen niin kuin oivallus, että tuossa työssä ei ole yhtään kompromissia. Että siinä oli niin kuin jokainen niin kuin se, sen siveltimen pisto oli niin kuin just oikealla paikallaan. Niin, niin se taas sitten pakotti niin kuin siihen, siinä omassa prosessissa miettimään sitä liikkeen niin kuin merkitystä, että se jokainen liike pitäisi tulla olla niin kuin omalla paikallaan ja millimetrin tarkka. Et sillä tavalla niin kuin toinen taide auttaa eteenpäin. Nimenomaan näiden yksityiskohtien yhdisteleminen ja varmaan monesti pitkätkin prosessit. Juuri, joo. Entäs Tero? Siis tuohon äskeiseen ihan sama juttu, että jotkut taiteilijat ja näkijät ja tekijät heidän töidensä äärelle palaa sen tähden, että siellä on jotakin sellaista, joka alitajuisesti koskettaa ja saa ikään kuin sellaista värinää tai resonointia aikaiseksi, mitä on hirveän vaikea selittää sanoilla. Ja se on ehkä se asia, mikä mua kiinnostaa, että miksi mä palaan ton työn äärelle. Ja joka kerta löytää jotakin uutta. Se voi olla joku tietty tinkimättömyys tai kompositio tai leikkaukset tai värisommittelu tai värittömyys, tai, mutta se on monen asian summa. Ja se on musta ihanaa, ja tanssissa on se sama tavallaan potentiaali ja mahdollisuus, eli että sitä ei tarvitse myöskään aina selittää sanoilla. Ja se tuntuu tavallaan lohduttavalta, että joku voi koskettaa niin syvästi ja perustavaa laatuisesti, ja sitten kuitenkaan sille fiilikselle, tunteelle ei ole olemassa mitään sanoja, ja se on hirvittävää hapettavaa ja helpottavaa ajatella, että ei tarvitse olla mitään sanoja. Mutta sitten taas mun pitää palata Poriin tietysti, eli Porissa oli myös kuvamataiden opettaja Arja Kujansuu, joka oli tulisielu, ja mulla on tällainen harvinaislaatuinen mahdollisuus olla tällaisten ikään kuin, niin kuin vaikuttajien alla, ja hän tavallaan sytytti sen kuvataidekipinän, ja kuvataide harrastan itse sitä myös edelleenkin, töhertelen erilaisia, ja ennen kuin eksyin tanssiin, niin myös maalasin aika paljon, ja siellä on jotakin ihan suht lahjakkaita töherryksiä on siellä nuoruudessa, elikkä ja näin, että se on aina ollut yksi tapa jäsentää jotenkin elämää ja ymmärtää elämää ja ikään kuin, niin kuin seurata toisten taiteilijoiden ikään kuin elämän jäsentämistä taiteen keinoin. Hienosti sanottu. Ja kirjasta löytyy paljon esimerkkejä lisää. Siellä puhutaan teosten taustavaikutteista ja ikään kuin elementeistä, mistä kaikesta se koostuu. Ja on siellä yksi Teron varhainen grafiikan työkin, 13-vuotiaan, erittäin dramaattinen. Ja aurinko ja hautakivi ja risti ja mitä kaikkea. Ollaan taas tämän saman tematiikan äärellä. Mutta tosiaan sieltä varhaisvaiheesta vielä pieni palanen. Päädyitte molemmat Suomen Kansallisbalettiin ja sitten kirjoissa, molemmissa kirjoissa nousee esiin tämä tavallaan ensimmäinen yhteinen säkenöinti sen tiimoilta, että sitä tietä Tero lähtikin maailmanmaineeseen nopeasti. Jorma, teit Terolle B12 Soolon kansainvälistä tanssikilpailua varten, jonka Tero sitten voittikin, ja siitä lähti tosiaan tämän vaalean enkelin, niin kuin jossakin arviossa kirjoitettiin, niin maailmanvalloitus. Hullu enkeli. Ja niin, hullu enkeli, kyllä, sitäkin. Mikä sinua puhutteli ja puhuttelee yhä Teron taiteessa? No siis se prosessina oli aivan huikea, kun ajattelee sitä, niin kuin sitä periodia, missä se tapahtui ja sitä, niin kuin, että se on, sun piti, sä haluit niin kuin lähteä sinne kilpailuun. Mä olen harvoin niin kuin harjoitustalissa nähnyt sellaista vimmaa, mikä niin kuin, mikä Terosta niin kuin siinä prosessissa niin kuin paljastui minulle, ja niin sehän on koreografille niin kuin sehän on äärimmäisen kiitollinen, otollinen tilanne silloin niin kuin sit, kun toinen on niin kuin
niin kuin tähän yksi semmoisessa vimmassaan ja rohkea myöskin sitten tekemään omia ehdotuksia, että se on niin kuin dialogisilla tavalla. Ja ja mä olen niin kuin nyt se, kun ajatellaan sinne, se oli siis 80-luvun loppua, niin ja tähän päivään asti, niin hänestä ei ole kadonnut se vimma mihinkään. Että se on aina hänessä, mutta se oli niinku siinä se jotenkin. Ja sitten täyttymys tietenkin on se, että sitten hän sillä voitti. Ja se oli kummallista, että mä sanoin silloin siinä Hartz-prosessissa Terolle, että 10 vuotta saat esittää tätä. Että oli joku semmoinen niinku intuitio siitä. Ja niin kävi. Ja sitten lopulta niinku kyllästyi tietenkin, mikä on ihan selvää, ettei jaksakaan enää sitä peltilautasta kantaa. Ja mennä niinku kulkee sen kanssa pitkin maailmaa. Taisi niitä unohtuakin muutama aina välillä ympärissä, mutta prosessina se oli äärimmäisen niin kuin kutsuva ja niin kuin se sai täyttymyksen. Kyllä, kirjassa kerrotaan tosiaan etsiessä siitä, kuinka joskus verhoista tuolla Amerikan maalla sitten tehtiin se hame, joka on jäänyt kotiin, ja kaikenlaista piirakkavuokaa siinä kannateltiin, tämmöinen luovuuden ilmentymä. Mutta Tero, sinä sitten Kansallisbalettiin niin ikään päädyit, kiinnitettiin sinne ennen kuin molemmat sitten myös irtisanouduitte sieltä. Ja Jorman ensimmäinen koreografia, ensi prosessi, kun lähti liikkeelle, että miten sitä tanssia tehdään, niin oli jysäyttävä kokemus. Ja sama kysymys sinulle. Mikä teki vaikutuksen ja mikä yhä tekee vaikutuksen Jorman työskentelyssä? No siis ihan kun sama taas on näitä palosieluja ollut siunattuna ympärillä, eli tavallaan se ensimmäinen törmäys Jorman kanssa Kansallisbaletissa oli tanssijana. Ja Jorma teki Igor Stravinskin Kevätuhrin uhriteoksen. Ja mä muistan, että silloin tapahtui jotain erityistä ja harvinaislaatuista ja outoa. Että joku semmoinen kummallinen sielun veljeys, mutta joku ymmärrys ja sitten tavallaan se tapa, ihan miten ihmisiä ikään kuin ohjataan ja miten ruokitaan ja miten saadaan tanssijat ikään kuin kukkimaan. Ja että kaikki se tavallaan se ruoka, mitä tuntuu, että mitä annetaan, jotta pystyy itse tavallaan kehittymään, niin tuntuu harvinaislaatuiselta. Ja siinä tuli joku sellainen voimakas silta luotua ja sellainen niin kuin jakaminen ja ymmärrys. Ja ei siinä tarvittu oikeastaan sanoja. Ja sitten sen seurauksena tuli kevätuhriteos, se uhriteos ja sitten tämä soolo. Ja sitten mä aloin vierailla kaupunginteatterissa Jorman ryhmässä, Helsingin kaupunginteatterin tanssiryhmässä. Ja sain tehdä siellä monta teosta ja sehän on tavallaan sitä samaa kättelyä edelleenkin, eli tavallaan kun me tavataan, niin heitellään asioita ja vaihdetaan mielipiteitä ja eikä aina pidetä samoista asioista ja voi olla mielenkiintoista debattia ja sellaista ajatusten ja mielipiteiden vaihtoa, mutta just se sellainen tapa, joten niin millä tavalla saadaan ikään kuin siitä edessä olevasta ihmisestä niin kuin paras esiin. Ja positiivisella ja rakentavalla ja sellaisella niin kuin, mutta sit kuitenkaan ei mitenkään sellaisella niin kuin nuolevalla tavalla tai tällaisella, vaan siinä on jotain tavalla mun mielestä niin kuin erityistä. Joo. Meillähän on ihan, siis ei ole kauaa, kun meillä oli viimeinen rupeama, kun tehtiin tuonne Unkariin Andrea Ladanöön, niin tämmöinen ilta, niin siinä kohtaa sitten myöskin Andrea Ladanöön, joka oli silloin siihen aikaan niin kuin tärkeä, että tähän päivään asti on, niin kuin, vaikka on ollut pitkiä kausia, ettei ole tehty mitään yhdet, mikä on ymmärrettävää ja itsestään selvää. Mutta sitten yhtäkkiä tulikin taas joku tämmöinen niin hauska rupeama. Niin, ja siitä ei ole niin kauaakaan, siitä on pari kuukautta vissiin vain tämmöistä. Kyllä, samat pohjat, samat niin, pohjavireet niin. Ja kiinnostuksen kohteet ja sama tapa ehkä niin kuin tarttua siihen taiteeseen, tai se on teissä. Molemmissa kirjoissa nostetaan esiin myös se, kuinka niukasti rahoitettua suomalainen taidetanssi on ollut verrattuna muihin taiteenaloihin ja verrattuna vaikka sinne Ranskaan, missä näitä rakenteita ja tuottamisen malleja oli jo kauan aikaa sitten. Nyt tietysti korona-aikana koko taiteen kentän rahoitus ja tulevaisuus askarruttavat meitä kaikkia. Mitä teidän mielestänne pitäisi tehdä? Miten taidetanssi saataisiin paremmaksi osaksi kenen tahansa arkea ja kukoistamaan tulevaisuudessa? Nyt saa käyttää poliittisen puheenvuoron tai puhua kokoistuksesta, muuten vaan.
No siis tämä korona-aika nyt on tietysti koko kulttuurille ollut surullista aikaa, koska tuntuu, että yhtäkkiä kulttuurilla ei ole, että oli kysymys tanssi tai mikä tahansa kulttuurin ala, sillä ei ole mitään merkitystä. Että Suomi on rakennettu tavallaan hienoilla asioilla, mutta jotta mennään eteenpäin, niin mun mielestä kulttuurilla luodaan sitä uutta identiteettiä ja kulttuurin harrastaminen resonoi koko yhteiskuntaan, ihmisten luovuuteen, oppimiskykyyn ja kaikkeen. Eli tavallaan se on musta tavallaan se tärkein DNA, tai millä me tätä tulevaisuutta rakennetaan, on se, että me satsataan kulttuuriin ja käytetään kulttuuria ja altistutaan kulttuurille. Eli tällä tiellä nyt ollaan, ei anneta periksi. Ei anneta periksi, mutta siitä huolimatta, että nämä pari vuotta tässä on ollut nyt tämmöiset niin kuin vaikeat ja on tullut kaikenlaisia äänenpainoja, niin mun vastaukseni on vaan siihen, ei kulttuuri kuole. Että jos me katsomme ihmiskunnan historiassa taaksepäin, ei kulttuuri ole mihinkään hävinnyt. On ollut sotia ja on ollut erilaisia pandemioita, whatever, niin aina kulttuuri on noussut ja se johtaa kuitenkin eteenpäin. Et mä en ole yhtään niin kuin siinä, että taiteilijan tehtävä sit löytää uusia muotoja, aikaansa vastaavia muotoja. Ja että kulttuuri ei kuole mihinkään. Ehkä se on tämä eroosion kautta nousee taas uusi muoto ja uusi malli ja uusi mahdollisuus. Viimeinen kysymys. Mikä teille on nyt tärkeintä elämässä? Tanssi. Hetki tässä ja nyt, kun mekään ei ole viikkoihin niin kuin vierekkäin saatu istua, ja niin kuin, niin hetki tässä ja nyt on kaikkein tärkeintä. Mutta tavallaan niin kuin tärkeintä, mä niin kuin mietin koko aika sitä, niin kuin, kun vanhemmisen prosessi on niin kuin meillä kaikilla menossa, että mä toivon, niin kuin, että järki säilyisi niin kuin loppuun asti. Järjen kanssa hetkessä nyt tanssien. Tiivistetään näin yhteen. Tuhannet kiitokset, Jorma ja Tero. Oli ilo. Kiitos. Tulkaa vaan rohkeasti kyselemään tänne sohvallekin vielä, jos haluatte jotain kysellä herroilta. Ja kiitokset tanssijoista. Kiitoksia, Hanna. Kiitos kaikille. Tämä oli hirveä. Tosi hyviä.